opastuksellamme Generation 2020 näyttelyyn tutustutaan materiaalien ja käsityön näkökulmasta. Olemme valinneet sellaiset teokset, joissa yhdistyy muotoilu, muoti ja taide keskenään. Pohdimme niitä teoksia erityistuntemuksemme lähtökohdista. Itse olen vaatesuunnittelija ja taiteilija. Mä taas toimin tekstiilitaiteen ja tekstiilisuunnittelun alalla. Koska me molemmat ollaan myös meidän omien alojen kautta paljon tekemisissä erilaisten materiaalien kanssa, niin meitä kiinnostaakin, että mikä merkitys käsityöllä, mutta myös tuntoaistilla on nykyajassa. Me tullaan myös jonkin verran puhumaan haptisesta ja taktiilisesta aistimisesta, joka on tämmöinen näppituntuman kautta saatava viesti jostakin pinnasta. Tällä hetkellä on kiinnostavaa se, tai myös ehkä vähän kyseenalaista, että me kosketaan tosi paljon tasaisia ja kovia pintoja, kuten vaikka kosketusnäyttöjä älylaitteiden yleistymisen kautta. Ja sitten samaan aikaan tuntuu, että on virinnyt paljonkin kiinnostusta käsityötä kohtaan. Käsityötä myös arvostetaan tosi paljon. Tässäkin näyttelyssä monet teokset on edellyttänyt sitä, että taiteilijat on ollut hyvinkin vahvassa vuorovaikutussuhteessa näissä teoksissa käyttämiensä materiaalien kanssa, nimenomaan koskettamisen kautta. Se on saattanut tarkoittaa esimerkiksi villalankojen solmimista valtavaan ryijyyn tai biojätteiden tutkimista ja kaivelemista osaksi reliefejä. Ja se ehkä, mikä yhdistää näitä teoksia, on myös ajankäyttö, kärsivällisyys ja fyysisen työn määrä. Mennään katsomaan 80 taiteilijan teoksia. Tervetuloa mukaan. Olemme Anna-Karoliina Vainion teoksen äärellä, jonka nimi on Love is both honey and venom, eli rakkaus on hunajaa ja myrkkyä. Ja tämä on hänen lopputyö Kankaanpään taidekoulusta, ja se on tehty ryijynimisellä tekniikalla. Siihen on mennyt 3,5 kuukautta aikaa sen tekemiseen. Eli ryijy on tekniikka, joka voisi jakaa kahteen eri tekotyylin, eli ensimmäinen on se, että ryijyä voi solmia käsin pohjakankaalle tai ommella. Toinen on se, että sitä voi kutoa kangaspuilla. Ja tässä Anna-Karoliina Vainion teoksessa on käytetty nimenomaan tätä ensimmäistä tapaa, eli hän on ihan käsin solminut jokaisen langan tällaiselle harvakudoksiselle kankaalle, joka on siinä pohjalla. Hän on myös käyttänyt erilaisia helmiä ja pampuloita osana teosta. Ja myöskin epätyypillisen tapaan jättänyt osan näistä langoista leikkaamatta. Tässä myös näkyy ihan valkoisen kudotun kankaan käyttöä osana tätä lankasommitelmaa, johon hän on kirjaillut Helmin teoksen nimen latinaksi. Mutta jos me palataan nyt tähän Anna-Karoliina Vainion teoksen aiheeseen, niin mitä se sun mielestä tuo mieleen? No siitä tulee mieleen jonkinlainen paratiisikuvailma tai luomiskertomuksen kohtaus. Tämä on siitä tosi kiinnostava taidetekstiili, että tämä on kantaa ottava. Ja Vainio tässä problematisoi sitä, että miksi niin usein LGBT-parit saa sarjoissa tai elokuvissa tosi epäonnisen lopun. Eli se on aika virheellinen representaatio, mitä tuotetaan. Tässä teoksessa, jonka nimi oli Se rakkaus on sekä myrkkyä että hunajaa, niin näkyy tämmöinen kahtia jakautuneisuus. Tämä on tosi herkullinen, mutta myös hyvin voimakas. Siellä on yksittäisiä elementtejä, kuten vaikka nuo pienet enkelit, jotka tuota tekstiä pitelee. Onko ne söpöjä vai ilkikurisia? Sitten esim. Tuo käärme. Mitä sä ajattelet? No mun mielestä näyttää lähinnä lemmikkieläimeltä, joka aika rennosti tässä nyt seurailee tapahtumia. Ja sit kans toi tiikeri tossa, niin vaikka se ehkä saattaa näyttää vaaralliselta, mutta mun mielestä se on lähinnä semmoinen suojetti, lempeä tiikeri. Ja mun mielestä nimenomaan käyttämällä näitä hyvin ajankohtaisia aiheita voi saada näinkin perinteisen tekniikan näyttämään hyvin nykyaikaiselta.
Ja hyvänä esimerkkinä voi vaikka pitää Niina Katinka Mantsisen graffittiryijyt 2010-luvulta. Ja ehkä on hyvä mainita myöskin, että monet nykytaiteilijatkin ja muotoilijat ovat käyttäneet ryijyä ilmaisuvälineenä. Esimerkiksi Klaus Haapaniemi, joka on kuvittaja, niin on ottanut ryijyn omaksi mediakseen. Mutta mennäänkö seuraavan teoksen äärelle? Mennään. Nyt me ollaan Henna Vihantavaaran taideteoksen edessä, ja kyseessähän on sarja tällaisia taideesineitä, joiden luomisprosessi leikkii käyttöesineen ja toisaalta taideesineen rajan välillä. Ja tässä huomaa, että näissä esineissä on tosi paljon käytetty erilaisia materiaaleja. Tämä on vähän niin kuin sellaista materiaalien juhlaa, eli hän on käyttänyt betonia, turkista, hiekkaa, vahaa, erilaisia metalleja, esimerkiksi pronssia, lisäksi lehtikultaa, ja yhdistänyt ne keskenään. Ja mitä hän on myös tehnyt, on, että alun perin hän on vallannut lasista muotin, eli hän on käsi puhaltanut sen muotin, jonka jälkeen vallannut siihen nuo materiaalit ja sitten hajottanut tämän lasimuotin. Ja loppujen lopuksi me nähdään sarja näitä hienoja orgaanisia objekteja, joissa just nimenomaan tämä materiaalien käyttö luo aika paljon jännitteitä, koska tässä on näitä hyvin jokapäiväisiä raaka-aineita ja myöskin metalleja yhdistetty keskenään. Tässä me ollaan pohdittu sitä, että onko kyse eräänlaisesta käsityön tai muotoilunormiston rikkomisesta. Eli käytetäänkin jotain sellaista esinettä tai materiaalia, kuten nyt tässä Vihantavaaran teoksessa puhallettua lasiesinettä, niin välineenä, jotta saadaan jotakin täysin uutta tai kiinnostavaa muotoa aikaiseksi. Eli se lasiesine on tietenkin sit rikkoutunut tässä prosessin aikana. Ja tässä yksi iso osa sitä konseptia nimenomaan on se, että rikotaan jotain tuottaakseen jotain täysin uutta ja houkuttelevaa. Nämä muodot on hyvin orgaanisia. Niitä tekisi tosi paljon mieli koskea. Eli niissä on jotain sellaista meille hirveän tuttua, mutta sitten toisaalta vähän sellaista alien tuntematonta. Niin, ja kuten sä sanoit, niitä tekee mieli koskettaa, mutta sehän ei tule ihan kaikille samanlainen tunne, vaan että nimenomaan taide voi olla jokaisen ihmisen tämmöinen oman sisäisen maailman heijastuva. Ja jotkut asiat puhuttelee tiettyjä ihmisiä ja tietyt asiat taas puhuttelevat toisia. Nyt me on tultu Pauliina Heiskasen teoksen äärelle. Tämän nimi on Yakutsan kädet. Yakutsa viittaa japanilaiseen järjestäytyneen rikollisuuden muotoon. Ja tämä teos koostuu 22 keraamisesta veistoksesta. Ja Yakutsa nimenä taas tulee sanoista ja, joka tarkoittaa 8, ku, joka tarkoittaa 9, ja tsa, joka tarkoittaa 3. Ja näistä yhdessä muodostuu luku 20, joka on kaikkein epäonnisin luku. Ja miksi kaikkein epäonnisin luku? Yakutsaan kuuluvat henkilöt katsovat, että yhteiskunnan silmissä heillä on tämmöinen kaikkein alempiarvoisten tai epäonnisten ihmisten osa. Ja sitten se, mikä tähän kulttuuriin liittyy, on, että Yakutsa noudattaa hyvin tarkkaan erilaisia sääntöjä. Heillä on omat tämmöinen mafiasäännöstö. Ja jos he eivät noudata niitä sääntöjä, niin heiltä leikataan käsi tai sitten pikkurilli. Ja sillä tavalla ne tavallaan saa niiden tekojen anteeksi.
Jatketaan vielä tämän Jakutsaan ja sitten toisella tähän materiaaliin liittyvää vuoropuhelua ja yhtäläisyyksiä. Yksi niistä on säännöt. Keramiikan tekemiseen ja saven käsittelyyn liittyy valtavasti asioita, joita voi hallita, kontrolloida. Ja täytyy olla perillä jopa tämmöisten kemiallisten prosessien tuntemuksesta, esimerkiksi saven polttamiseen liittyen. Toisaalta taas savi on hyvin hallitsematon, kontrolloimaton. Se elää omaa elämäänsä. Sanotaan, että savella on jopa muisti. Eli käsin työstettäessä ne suunnat, mihin kädet savea työstävät, niin jää sen materiaalin muistiin. Ja se saattaa pikkuhiljaa alkaa kallistua vaikka oikealle tai vasemmalle sen prosessin aikana. Ja nimenomaan näissä veistoksissa näkyy se käden jälki. Eli nämä käsien muodot ovat aika vääntyneet, ne on jollain tavalla humoristisia ja myös jotenkin ehkä kömpelöitä. Ja sitten jotkut näistä sormista on liian pitkät. Ja se tuo mieleen tavallaan sen, että kuinka absurdeja tietyt säännöt, kontrolli ja lait ovat meidän maailmassa, joita ihmiset noudattavat. Ja tavallaan tämä työ viestii näistä erilaisista normeista ja säännöstöistä, joissa ihmiset elävät. Myös materiaalin puolesta, eli saven puolesta, tässä on niin sanotusti irroteltu tai käytetty vapaata ilmaisua. Eli taiteellisessa työskentelyssä voidaan savenkin kohdalla hyödyntää sekä niitä vahvoja teknisiä taitoja, mutta sitten toisaalta hyvin leikkisääkin ja omaehtoista työskentelytapaa ja muovailua. Savea löytyy paljon meiltä Suomestakin maaperästä. On kiinnostavaa ajatella tai kysyä vaikka itseltä, että milloin on viimeksi koskenut maa-ainesta, mälvännyt jotain mutaa tai pellolta löytyvää multakokkaretta. Alex Luonnon ja Iiris Kamarin installaation äärellä. He on Aalto-yliopiston vaatesuunnittelu- ja pukutaiteen opiskelijoita. Ja nämä vaateobjektit, mitä täällä taustalla näkyy, on osa heidän miesten vaatekokoelmaansa. Tässä installaatiossa on kiinnostavaa se, että kaikki nämä taustalla näkyvät vaatteet on irrallaan kehosta tai ihmisestä. Ne leijailee, on täällä lattialla, seinillä. Eli myös tämä ripustus on mielenkiintoinen ja rikkoo jollain tavalla tyypillisen vaatteen näyttämisen tapoja. Heidän taustaprosessiinsa on liittynyt paljon inspiraatioa hyvinkin monista eri aiheista ja myös kysymyksiä vaatteen merkityksestä. Yksi kiinnostava inspiraatio on tämmöistä Devil's Purse hain munat, jotka on mustia ja vähän kiiltäviä tyynymäisiä muodoiltaan. Ja sen lisäksi he on ollut kiinnostuneita myös muista vähän tämmöistä uhkaavista asioista, kuten esimerkiksi miekkailijan miekkailuasusta. Näkyy tuolla seinällä ja lattialla olevissa töissä. Väreistä punainen, musta ja valkoinen, jotka myös mielletään ehkä hieman hyökkääviksi. Alisa, mitä sä ajattelet tästä teoksesta? No mun mielestä tämä kokonaisuus on aika minimalistinen, täytyy sanoa aika geometrinen myös. Ja kuriositeetin omainen, koska tämä haastaa kokijan tai näkijän ajattelemaan sitä vaatteen käyttöfunktiota. Koska tämä on museokontekstissa, se on näyttelyssä, niin nämä vaatteet, joissa on tiettyjä viitteitä siihen käytännöllisyyteen ja funktioon, esimerkiksi erilaiset remmit ja soljet, jotka viittaa siihen, että ne voi olla housuja tai takki, niin ne tulevat tässä museossa hyvin paljon merkityksellisimmiksi nämä objektit. Ja se on hyvä muistaa myöskin, että museossa puuttuu täysin kosketus, ja yleensähän vaatetta ymmärretään ja tulkitaan sen kosketuksen kautta. Eli me pystytään tavallaan lukemaan sen vaatteen, jos me kosketetaan sitä materiaalia ja katsotaan, miten se laskeutuu ja onko se lämmin, kylmä, kiiltävä,
mitä vaan näitä ominaisuuksia, mihin me ollaan totuttu. Mutta tässä sitä on ihan mahdotonta sanoa, mitä nämä materiaalit esimerkiksi on. Ja se on kiinnostavaa toisaalta, mutta myöskin aika rajoittavaa tällaisen niin kuin teoksen ymmärtämisessä. Joten sitä voi katsoa irrallisena objektina vailla kehon luomia merkityksiä. Rosalie Silfver kutsuu taideteoksiaan sekateknisiksi reliefeiksi. Ja jos katsoo näitä kaukaa, niin on melko vaikea tietää, että mistä ne on tehty. Niissä on sellainen aika herkkä fiilis. Ne näyttää keraamisilta. Niissä on myös lasisuuden illuusio minun mielestäni. Hän on käyttänyt erilaisia teollisia materiaaleja ja yhdistänyt niitä orgaanisiin biojätteisiin. Ja tällä tavalla hän yrittää näyttää meille, että kauneutta voi piileä myöskin semmoisissa epämiellyttävissä asioissa tai asioissa, jotka tuntuu ällöttäviltä normaalissa elämässä, esimerkiksi meidän keittiössä. Ja hän nimenomaan tutkii tätä mätänemisen prosessia ja käyttää pilantunutta ruokaa omissa reliefeissään. Millaisia tunteita se herättää susta? No, musta nämä herättää hyviä tunteita, koska no, mä rakastan roskia. Mutta se on toki täysin katsojasta riippuvainen asia. Täällä näkyy näiden teollisten materiaalien rinnalla esimerkiksi leipää tai ulkoa kerättyjä lehtiä. Se on kiinnostavaa, että miksi jotkut materiaalit tuntuu meistä niin puistattavilta ja miksi jotkut taas houkuttelee meitä ja vetää puoleensa. Siihen liittyy varmastikin opittuja merkityksiä, joihin me on sosiaalistuttu. Esimerkiksi ruualla ei saa leikkiä tai älä mene tonkimaan roskakoria. Toki jossain määrin on hyväkin ihan biologisista syistä varoa jo jonkin asian koskemista, vaikka metsässä olevan myrkyllisen kasvin. Voidaan myös miettiä, että miten aika ja paikka vaikuttaa siihen, että miten me koetaan jotkut tietyt materiaalit ja se, että onko ne inhottavia vai onko ne ihania. Esimerkiksi tällä hetkellä voi tuntua jopa turvallisemmalta ja mielekkäämmältä työntää se oma käsi sinne kodin biojäteastiaan, kun koskee vaikka julkisen vessan ovenkahvaa. Niin, ja ehkä nykyaikana me ollaan totuttu siihen, että kaikki on aika kliinistä ja sitten asiat on pakattu meitä varten semmoisiin hienoihin astioihin ja ne on peitetty. Ja meillä ei ole sitä fyysistä kosketusta niihin materiaaleihin. Ja jos ajatellaan vaikka tapaa, millä me tuotetaan näitä materiaaleja käyttämällä fossiilisia polttoaineita, niin voisi kuvitella, että tulevaisuudessa vaikka meidän vaatteet olisi tehty nimenomaan bakteereista. Sitä ei tiedä. Nyt me ollaan tultu Elisa Loukolan tekstiili-installaation luokse. Tässä on kolme teosta, jotka on kaikki tehty vanhoista kierrätetyistä tekstiilimateriaaleista. Täällä seinällä näkyy samettiverho, täällä asuntoveneen vanha patja ja sitten patjan suojus. Ne on kaikki käsin ommeltu tämmöiseen uuteen orgaaniseen korvasienimäiseen muotoon. Me on paljon puhuttu Alisan kanssa tämän teoksen äärellä siitä, että mikä on tekstiilin tarina tai mikä on se jälki, jonka ihminen jättää tekstiiliin. Voiko tekstiilillä olla jonkinlainen muisti? Entä kun se on paljon kosketuksissa meidän kehon kanssa, niin voiko meidän kehosta tai tunteista siirtyä jotain tähän tekstiiliin? Meillä on tiettyjä lempivaatteita esimerkiksi tai toisaalta vaatteita, joita me jostain selittämättömästä syystä, vaikka inhotaan tai halutaan päästä niistä eroon. Joo, tässä Loukola on ottanut näitä käytettyjä tekstiilejä ja muokkaamalla niitä tämmöiseksi bakteerin muodoksi, niin hän on ikään kuin palauttanut sen tekstiilin siihen alkuperäiseen muotonsa.
Eli täytyy muistaa, että kaikki asiat on peräisin jostain pienistä osista ja hiukkasista, myöskin meidän tekstiilit. Jos otetaan esimerkiksi puuvillan, niin puuvilla on peräisin vaikka pienestä siemenestä. Näin ollen tämä palauttaa tämä työ meidät siihen ajatukseen, minkälaisia jälkiä toisaalta ihminen jättää siihen tekstiiliin, mutta myöskin millaisia jälkiä ja vaikutuksia tekstiili jättää maapallolle. No niin, pian saatte mahdollisuuden tutustua opastuksen viimeiseen teokseen. Ja se on yllätys, koska se on ainoastaan digitaalisessa muodossa. Kyse on Irene Suosalon Collisions-nimisestä kolmikanavaisesta videoinstallaatiosta. Irene Suosalo tekee erilaisia kokeellisia animaatioita. Hän murtaa kuva-aiheita liikkuviksi pinnoiksi. Ja tämä kyseinen teos koostuu 60 animaatiosta, jossa ääni ja kuva reagoi keskenään. Ja tämän äänimaailman on suunnitellut Hermanni Keko. Suosalo on rakentanut tämän teoksensa leikkaamalla erilaisia papereita ja valokuvia ja sitten asettamalla ne skannerin pinnalle ja siinä liikuttanut niitä ja tällä tavoin luonut eräänlaista käsin tehtävää animaatiota. Tässä kuvajäljessä on jotakin aika retroa. Se muistuttaa vähän kuvaputkitelkkarin jälkeen. Se on hieman raidottunut. Ja tämä on tosi kiinnostava esimerkki siitä, että miten jonkun päällepäin pelkästään digitaaliselta näyttävän teoksen taakse voi kätkeytyä valtavastikin ihan tällaista leikaten tehtävää käsin rakentamista, käsityötä ja sitä, että kaikki ei aina ole se, mitä äkkiseltään päällepäin näyttää. Kiitos, kun olitte meidän teemaopastuksella. Kysymyksiä ja näitä pohdintoja voidaan jatkaa kommenttikentässä. Nähdään täällä Samosreksissä.